siinä muuttui aika lailla. Eiliseen verrattuna. Vuodin videota ja... Ihan hyvä video pitäisi olla tulossa. Aurinko paisteli ja ei ollut lunta oikein yhtään. Niin illalla rupesi tulemaan sitten vettä ja siis lunta reilusti. Ja tämän näköistä täällä on, niin kuin näkyy. 10-15 senttiä auraamassa on käyty, mutta tuolla näkyy itse asiassa aura-autokin, niin aika talviset olosuhteet tällä hetkellä. Talvisissa maisemissa tätä Hover X1, muistitko sen X2, tämä X1, Insta360 X2 on kakkonen, mutta tosiaan tuli tätä lennätettyä tässä jonkin verran. Tää ei oikein lumella, se ei tunnista ilmeisesti sitä maaperää, niin vähän oli hankaluuksia, tuli jotakin virheilmoituksia. Sain kuitenkin jotakin materiaalia kuvattuja ja tulee tämmönen talvinen video. Tosiaan eilisestä ihan täysin muuttu keli, tuli takaa talvi, suoranaisesti voisi sanoa. Kävelysauvat kävet käteen. Autossa on tosiaan kesärenkaat, ei ole sitten autolla asiaa lähteä kauppaankaan. Tein sinne salille ja tein sitten videon tästä Hoverin lennättämisestä. Ja tykkäsit videosta kommenttia, ainakin tämä eka video ei ihan mukavasti on saanut jo katsojia. Katsotaan kerääkö vielä lisää. Tänään tulee se eilinen ja sitten tämän päivän video varmaan huomenna. Tällä aikataululla mennään. Muuten niin hyvät päivänjatkot normaalisti.